Terve! Laitoin vahingossa Fisherman Friendia suuhun, mutta yritän puhua, niin kattokaa kuinka hieno paikka. Täällä kasvaa banaania, tästä ne tulee Sittariin ja Prismaan, tai en tiedä tuleeko Thaimaasta käsin, mutta tämmönen on nuori orastava banaani. Ei se oo puu kuulemma, vaan banaaniruoho. Tää on aika lähellä Khanomia, mutta ei nyt ihan. Ja tämmönen ylänköpaikka. Kattokaa kuinka hienoa maisemaa. Tossa on sitten, tossa alempana on suorassa rivissä jotain kasvustoja, mutta en osaa kyllä täältä käsin sanoa, että onko ne mangoja vai mitä ne on. Ja tuolla näkyy valkoinen talonseinä, sininen katto, niin siellä on varmaan Blantaasin omistajien hienohko talo. Ja tässä niin on mopo valmiina. Bensiinikäyttöinen muutos, että en ole ainakaan tietoisesti tänään laitattanut sinne riiseliä. Sitä keittoa käytetään muihin vehkeisiin. Ja nyt tarttis vaan lähteä etsiä sitä munakasta, että alkaa muuten kohta pietä reppiä ja täältä tähän ja loppu näissä.